Moinkin moi, mä oon Ailot Jaksola ja tässä videossa me mennään rekalla Ruotsiin. Mä oon tällä hetkellä pöntöllä, mutta me mennään ihan kohta Ruotsiin, mä saan just syötyä. Mä oon pöntöllä. Ja toi sininen auto. America. Jak ärpäs, Sverige. Svenska. Ollaan Ruotsissa, yes. Tommoset maisemat meillä täällä on. Tämmönen rekka. America. Saavuttiin Amerikaan. Mutta joo, tämmöistä me ollaan. Ollaan Härpäkkelissä. Välkommen Ake Brutrask. Olemme saapuneet Ruotsiin. Yes! Vihdoin, ja kello on vasta 17.44. Eli sitten me käännytään takaisinpäin ja me nukutaan täällä Ruotsissa sitten täällä rekan sängyssä. Mä nukun tuolla yläsängyssä. Tämmönen maja.
Can I rest your feet? Yes, it's outside. Okay. Vähän 15 sekuntia. No niin, tää small vaan. Sä saat silmät tähän se rullu. No siellä on mun sänky. Oh my god, me ollaan sängyssä. Ja vähän pää osuu kattoon, mutta kyllä se tästä. Aivanpa alkaa editoimaan tätä videota mulla myös tämmönen pupumaski, koska tykkään pupuista varmaan enemmän kuin ankosta, vaikka mun nimi alkaisi. Mä oon yläsängyssä. Huomenta, miten nukuit? No ihan hyvin kuules, kello on Suomen aikaa 6 ja täällä se on 5, tuntuu aika väsyneeltä nyt. Mutta pitää mennä aamupesulle ja sitten palataan takaisin Suomeen. Hyvästi camping area. Välkommen till Hyvästi Ratsplats Gävle. Joo, hyvästi. Me mennään nyt takas Suomeen.